Lauantai päivä ja ihana sää, ihana sää. Mä just jahtaan Lindeä, se hyppäsi autosta niin nopeasti pois. Linde menee käymään postissa. Nyt on lyijy, nyt on niin raskasta. Nyt me tajutaan yhdet pitkävedot. Kipittää tai humpulat hakketaan. Me tos Jaakon kanssa just siitä, että kuka oikeesti tulee kioski, jota ostaa pornolehtiä tuolla ylhäällä. Se on jotenkin, ei liian vanhanaikaista. Ja satasen panos. Ei sun panos on satanen, sun panos on 3 euroa. No voi jumalauta, laita se vielä trioon. Trio ja kivinet ja noin. Sä oot pindetti. Ai jää. Linde paino tulosvetoon 4050 pelo sulle. Ne ku osuis, niin se on aika siistiä. Mut ei sitä kyllä ikin tii. Are you ready? Joo, tässä on aika mun video. Linde kuva aikaisen video. Annetaan Lindelle työrauha. Lindelle annettu työrauha ja just kuvattiin mun video. Mä oon ihan hengästynyt, koska mä huusin siihen loppuun niin paljon. Meillä on ihan hullun kiire aikataulu ja kaikista hauskinta on se, että me ollaan lähes Pelsun matsiin. Ekaa pudotuspeli matsii Pelsulla tänä vuonna kotona. Ja Lindellä on kyllä katso... Linde menee klubiin ja Jake menee seisoon. Niin, kun tässä on se pointti, että mulla ei mitään lippua vielä. Ja matsina... Joo, varmaan ei kavereita. Pelin alku on 50 minuuttia, mulla ei lippua. Niin katsotaan, miten mä nyt selviin tästä hommasta. Mä otan vähän... kamera tähän, mä otan nyt hetkeksi tän. Tästä alkaa nyt Artu-vlogi. Mä oon nyt isän tähän tollasen minuutin ajan. Eli siis, nyt me suunnataan koirien kanssa lenkille. Selkeämme ruokin koirat, sammutaan kahvinkeittimen. Jaakko takki päällä, lähdetään ulos. Okei, mennään. Nyt on Jaakolla takki päällä ja ollaan sammutettu kahvinkeitin. Nyt enää koirat lenkille, pitää ruokkia koirat selkeä suunnataan kohti iskuareenaa. Oikeesti vaan haistaa, kun on mitään lippua sinne matsiin. Mä en tiedä, miten me nyt konsultoidaan tää. Miten sä konsultoidit tää? Niin miksi sä yleistät tän ongelman? Tähän on täysin sun ongelma. Joo, en mä sanonutkaan, että sä oot hoitamassa tätä ongelmaa, vaan mun pitää hoitaa tää ongelma. Mut miten mä konsultoin tän ongelman? Tiedät sä vaikka mitä on konsultointi? Se on sitä, kun sä käyt asiaa jotenkin läpi. No. Ei vaan se tavallaan viet asiaa jollekin. Se on spekulointi. Konsultointi on, kun sä viet asiaa jollekin toiselle. Se on Jaaron mielipide. Kysymys kommentteihin, mitä on konsultointi? Linde, tänäänhän on sellainen fiilis, että vois lähteä vähän tiputtelemaan. Tänäänkö? Joo, tänään. Niin perkelee sä vielä. Kuolema. Ootteko huomannut, että nyt on ulkona semmoinen kantohanki, siis perus kevään juttu. Et voit kävellä miss vaan ja etsii, kun ei tiedä, että sä sukateemen lumeen. Se on kiva. Kantohanki ja kantohanki. Kantohämeessä on hyvin mimmo. Niin on, kaikki hyvät muljet tulee Tampereelta. Se on nyt tässä jotenkin taas todistettu. Jake! Joo? Otat se kopi? Voi mä ottaa. Ota siitä. Kapo! Metsä alas! Joo, muu valki lyö kerho sisään. Joo, muu valki. Ai. Kaapo! Ja sieltä lähtee tulemaan Kaapo. Tulee hyvin. Tulee erittäin hyvin. Ja painaa! Ennätykseen! Kaapo! Nunna Kaapo lähtee Instagramista. Hänen nimensä on siis Nunna Kaapo! Ja mikä sieltä tulee? Anteeksi, ootko nähnyt mun koira? Häh? Sä nähnyt mun koira? Just meni tonne, mistä sä tulit. Hei, tonne, mistä sä tulit. Tonne päin. Noniin. Siellä! Juokse! Näin ne tilanteet vaan muuttuu. Nyt meitsi onkin himassa. Mä en mennykään lätkämatsiin ja... Pakko laittaa huppupään. Kävi ahdistaa, kun katsoo itteeni tosta, kun mun hiukset on niin huonosti. Mä oon muuten ensi viikolla menossa vähän siistiin mun hiuksia. Saa nähdä mitä. Keksin mun hiuksille. Mut joo. Ei kato, mä ajattelin silleen, kun mä otin Lindellä kato, että mä tuun nyt himaa. Mulla on tossa pari videoa. Tämä video ja sitten toi toinen video, mikä tulee sunnuntaina ulos. Niin mulla on 2 videoa kato, niin mä ajattelin, että mä editoin ne. Mulla ei ollut siis lippua ja sitten Linde meni kato istuu sen broidin ja kumppaneitten kanssa sinne kato toiselle puolelle klubiin. Mä ajattelin, että en mä jaksa näkyisellä joukkueella siltä tai muuta, että mihin te menette. Sitten mä tulin himaa ja mä kävin itse asiassa ABC:llä tossa matkalla ja kävin ostamassa pullon viiniä ja suklaata tommosia lauantaiilla herkkuja, niin siellä tuli vastaan Oulun tähtitytöt. Ne sanoi, että mainitkaa heidät mun videolla. Ne oli kyllä pakko mainita. Olisin mainannut muutenkin ilman sitä, jos sanonut, koska oli tosi paljon jääurheilijatyttöjä. Kaikki oli ihan liekeissä ja oli tosi iloisia tyttöjä. Ne oli menossa johonkin kilpailuihin tonne jonnekin Espooseen. Eli vielä täksi illaksi, niin siellä on varmaan jotain todellista taidetta luvassa. Lauantai-ilta jatkuu silleen, että nyt ei meitykään matsiin. Pakko sanoa, että vähän kyllä silleen mietityttää, koska se olisi ollut niin huikea lätkämatsi. Mutta nyt se vaan jää väliin. Ei voi mitään. Nyt editoidaan videoita ja juodaan viiniä ja katsotaan sillalla lähtis sitten jonnekin meininkeihin. Ei välttämättä taas Lahden Tivoliin tai muuhun, mutta katsotaan jos johonkin lähtis viettämään iltaa. Mutta nyt katsotaan, että miten meidän verot menee, mitä me käytiin lyömässä. Mut joo, hei, huomen sunnuntaan tulee tosissaan mult semmonen video ulos, missä mä kiitän ja kerron ja kaikkeen. Niin se on siistempi video kuin tää video. Toisaalta kaikki videot pitää olla siistejä ja ne on siistejä. Mut ei mitään, nähdään siis huomisessa videossa. Moi!